Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Ihan alkuun pitää taas vähän pahoitella tätä huonoa valaistusta, mutta me eletään Suomessa ja sille ei oikeastaan voi mitään. Viime video sai paljon tykkäyksiä, näyttökertoja, tuli tilaaja lisää ja kaikkea tällaista. Mä oon siitä erittäin kiitollinen. Ja tähän alkuun vielä haluan sanoa, että mulla on nyt niin kuin olisi tavoitteena päästä siihen 16 000 tilaajaan, koska mä halusin tehdä jotain todella spesiaalia, jotain mitä ihmiset ei osais multa odottaa, ehkä jotain tämmöstä. Mulla ei oo siis uutta tonnia mennyt niinku varmaan 1,5 vuoteen rikki, koska no, mä oon tehnyt Fifaa ja tehnyt sitä vielä aika epäaktiivisesti. Joten siinä on niinku kaksi huonoa yhdistelmää samassa paketissa. Tekee videoita epäaktiivisesti ja sitten vielä tekee Fifaa, niin se ei oo toiminut. Mutta tänään tehdään jotain vähän erilaista. Tänään on siis futisvideo kyseessä. Tänään tehdään top 10 kauneinta hetkeä jalkapallossa. Eli tänään käydään hetkiä jalkapallossa, jotka on jollain tavalla niinku hienoja, muistettavia, kauniita ja sellaisia niinku kunnioittavia hetkiä, niinku jos toinen pelaaja kunnioittaa toista tai jotain tällaista. Tänään käydään sellaisia hetkiä ja meillä on siis niitä 10 ja nämä on siis ihan vaan mun mielipiteitä, että nämä ei ole mikään virallinen järjestys oikeasti, vaan nämä on niinku mun mielipiteitä, että missä nämä on niinku. Teillä voi olla ihan omat mielipiteet ja siitä päästäänkin semmoiseen asiaan, että mä haluan, että te pistätte kommentteihin mulle, mihin järjestykseen te laittaisitte ehkä nää, mitkä mä oon laittanut, vai onko teillä jotain niin kuin muita ehdotuksia, mitkä vois vielä tuohon listaan tulla. Pistäkää niitä, jos haluatte. Ja mä en tiedä, lakaks toi webcami taas, mutta se voi olla ainakin viime videossa lakas ja moni siitä pisti viestiä. Mutta tosiaan tää on ihan hyvä webcam, mutta sit kun valaistus on huono, niin sit se toimii heikosti. Näin se vaan on, että kesällä se toimii hyvin, mutta nyt on alkaa talvi olla ja toimii erittäin heikosti. Tässä videossa mä en valitettavasti voi näyttää mitään videon pätkää noista tapahtumista, koska luultavasti tätä videoa ei voisi edes näyttää, koska siinä tulisi kaikkea tekijänoikeuksia ja kaikkea tällaista. Mä en halua ottaa sitä riskiä, että tavallaan mun kanava saattaisi ehkä jopa poistaa sen takia, että mä näyttäisin jotain semmoista klippiä, joten niitä ei valitettavasti oo, mutta äänen avulla ja kuvan avulla koetaan saada se vaikutelma tähän. Katsotaan miten onnistutaan. Vielä ennen kuin mennään itse videon pariin, muistakaa tilata tää mun Tanden kanava, muistakaa mennä seuraamaan mun Instagramissa @officialtande ja muistakaa mennä tilaamaan mun ja pari mun kaverin kanava PSP Film, jonne siis tulee lyhyitä elokuvia ja kaikkea luovaa sisältöä, jos kiinnostaa, menkää ihmeessä se tilaamaan. Tästä lähtee päivän video. Ja muuten vielä, jos tää video saa 150 tykkäystä, mä tuun tekemään tässä ihan lähipäivinä toisen top 10 niinku jalkapalloaiheisen videon. En vielä kerro mikä se on, mutta mä tuun sen tekemään, jos tulee 150 tykkäystä. Mä lupaan sen. Tästä lähtee tämän päivän video. Numero 10. Ronaldo antaa paitansa fanille. Real Madrid ja Getafe kohtasivat kaudella 2010-11 muutamaan otteeseen. Näiden joukkueiden välisessä kohtaamisessa tapahtui jotain perin merkillistä. Ronaldo potkaisi palloa, mikä osui suoraan hieman vanhempaa Real Madrid-kannattajaa päin. Pallo mursi kannattajan nenän. Ronaldo ei suinkaan antanut asian olla, vaan meni katsomaan kannattajaa ja antoi oman paitansa hänelle. Päivä oli kyseiselle kannattajalle varmasti ikimuistoinen. Numero 9. Zlatanin tatuoinnit. Zlatan Ibrahimovic on loistavien jalkapallotaitojen ja räiskyvän luonteensa lisäksi tunnettu tatuoinneistaan. 2015 vuonna pelatussa PSG:n ja Kainin välisessä ottelussa Zlatan iski maalin Kainin verkkoon. Maalin jälkeen Zlatan otti paitansa pois. Hänen yläkropastaan paljastui 50 uutta tatuointia. Ibra oli ryhtynyt maailman ruokaohjelman WFP:n uuden kampanjan keulakuvaksi. 50 tatuointia olivat nälkää näkevien etunimiä, ja nämä etunimet symboloivat 80 miljoonaa nälkää näkevää henkilöä, joita WFP auttaa. Zlatanilta siis erittäin kaunis teko. Numero 8. Brasilia vastaan Kolumbia. 2014 vuoden Brasilian MM-kisoissa käytiin lukuisia unohtumattomia otteluita. Brasilian ja Kolumbian välinen kohtaaminen puolivälierissä oli juuri sellainen. Kolumbian lupaava nuorukainen James Rodriguez oli pelannut unelmakisat. Hän onnistui maalinteossa myös Brasiliaa vastaan, mutta epäonnekseen Kolumbia hävisi Brasilialle lukemin 2-1. Ottelun jälkeen nuorukainen murtui kyyneliin ja oli aivan rikki. Hienointa koko tilanteessa oli se,
että brasilialaiset kerkesivät omilta juhliltaan myös lohduttamaan kolumbialaisia. Etenkin Dani Alves ja David Luiz olivat esimerkillisiä, kun lohduttivat ja tsemppasivat James Rodriguezia. Numero 7. Tottin jäähyväiset. Francesco Totti on yksi legendaarisimmista ja lojaaleimmista futispelaajista. Hän on pelannut koko ammattilaisuransa yhdessä seurassa, AS Roomassa. Totti on Rooman kasvatti ja aloitti harjoittelemisen viininpunaisissa vuonna 1989. Totti debytoi Rooman edustusjoukkuessa vuonna 1993. Kun Totin ura tuli päätökseen vuonna 2017, oli jalkapallomaailman ystävien vaikea pidätellä itkuaan. Totin jäähyväiset olivat ikimuistoiset, ja italialaislegendan oli itsekin vaikea olla herkistymättä. Numero 6. Morten Wieghorst mokasi pilkun tahallaan. Vuonna 2003 Tanska ja Iran kohtasivat. Ensimmäisen puolen lopussa katsomosta kuului vihellys, ja iranilainen pelaaja luuli ensimmäisen puolen päättyneen. Hän poimi pallon käsiinsä omalla rangaistusalueellaan. Tuomari vihelsi tempauksesta rangaistuspotkuun. Morten Wieghorst ja Tanskan valmentaja ymmärsivät tilanteen. Wieghorst meni ampumaan rankkarin ja ampui sen tahallaan useita metrejä maalista ohi. Wieghorst sai tempauksesta suuret kunnianosoitukset. Numero 5. Aaron Hunt myönsi väärän pilkun. Werder Bremenin ja FC Nürnbergin välisessä ottelussa tapahtui kummia. Aaron Hunt kaatui rangaistusalueellaan ja tuomari vihelsi välittömästi siitä rankkarin. Hunt kertoi tilanteen jälkeen tuomarille, että kompuroi itse eikä tilanteessa ollut minkäänlaista rikettä. Tuomari pyörsi päätöksensä ja rangaistusta ei toimeenpantu. Nürnbergin pelaajat kiittelevät tilanteen jälkeen Aaronia rehellisyydestä. Numero 4. Klosen käsimaali. Matsit Napolin ja Lazion välillä ovat aina kiihkeitä ja tasaisia. Maaleja hankitaan keinolla millä hyvänsä. Tällä kertaa on peliä pelattu vasta 3 minuuttia, kun Lazio saa kulman, josta Miroslav Klose ohjaa pallon kädellään maaliin. Lazion pelaajat aloittavat juhlinnan ja Napolin pelaajat protestoivat maalia armottomasti. Tuomari ei siis huomannut, että Klose ohjasi pallon kädellään maaliin. Klose kuitenkin itse myönsi tuomarille, ettei tehnyt maalia laillisin keinoin. Tuomari muutti päätöstään, eikä maalia hyväksytty. Napolin pelaajat kiittelevät Klosea jälkeenpäin rehellisyydestä. Numero 3. Erik Abidal. Ranskalainen laitapuolustaja ja silloinen FC Barcelonan pelaaja Erik Abidal sairastui alkuvuodesta 2011 maksasyöpään. Hän jätti pelikentän välittömästi ja meni leikkaukseen. Vuoden 2011 toukokuussa FC Barcelona ja Manchester United kohtasivat Mestarien liigan finaalissa. Barça voitti ottelun 3-1 ja ottelun loppuhetkillä Barsan kapteeni Carles Puyol luovutti oman kapteenin nauhansa Abidalille. Abidal sai myös nostaa Mestarien liigan pytyn ensimmäisenä ilmaan. Hetki oli rujon kaunis, koska Abidal ei ollut vielä parantunut syövästään. Hänelle tehtiin useita operaatioita ja hän lopulta parani syövästään. Abidal oli 14 kuukautta sivussa peleistä, mutta palasi kuitenkin huhtikuussa 2013 pelikentille. Abidal jätti Barcelonan 2012-2013 kauden jälkeen ja pelasi seuraavan ja samalla viimeisen kautensa pelaajana AS Monakossa. Numero 2. Oliver Kahn lohduttaa maalivahtia. Kauden 2010-2001 Mestarien liigan finaali oli erittäin tasainen. Itse peli Bayern Münchenin ja Valencian välillä päättyi 1-1, mutta rankkareilla Bayern voitti ottelun 5-4. Tappio oli Valencialle jo toinen perättäinen Mestarien liigan finaalissa. Valencian pelaajat olivat luonnollisesti murheissaan, etenkin Valencian maalivahti, joka oli aivan maassa ottelun jälkeen. Bayernin pelaajien juhliessa Bayernin maalivahti Oliver Kahn hieman rauhoitteli juhlintaa ja meni tapaamaan maassa möyrivää Valencian maalivahtia. Kahn tsemppasi Valencian maalivahtia, joka lopulta Kahnin tuella sai koottua itsensä. Kahn voitti tempauksesta reilun pelin palkinnon. Numero 1. Japa Kankava. 30. maaliskuuta 2014 Dnipron
ja Dynamo Kiovan välisessä ottelussa oli tapahtua kauheita. Kiovan pelaaja Olev Husiev törmäsi rajusti Dnipron maalivahdin Denis Poikon kanssa. Husiev nielaisi kielensä ja oli tukehtua. Chapa Kankava huomasi tilanteen ja lopetti pelaamisen ja riensi välittömästi auttamaan Husjevia. Chapa sai riehtaistua kielen ulos kurkusta ja pelasti todennäköisesti Ole Husjevin hengen. Siinä olisi päivän top 10 jalkapallovideo, eli top 10 jalkapallon kauneinta hetkeä olisi siinä. Ja nämä siis vaan ja ainoastaan mun omia henkilökohtaisia mielipiteitä. Ja nyt muuten varmasti joku on jo miettinyt, että kun viime videossa mä sanoin se, että jos tulee 100 tykkäystä, niin mä käyn parturissa. Ja se tuli. Silloin melkein 1000 tykkäystä. En tiedä onko jo, koska nyt kun mä kuvaan, niin voi olla, että sit kun tää tulee, että sillä on jo. Mutta mä kävin siellä ihan oikeesti. Mä tiedän, että ei ole paljon otettu, mutta kuitenkin mä oon siellä käynyt. Ja jos katsoo viime videon, niin kyllä mä uskon, että eron kuitenkin huomaa. Että mä pidin lupauksen, mutta ehkä joskus tehdään sillä lailla, että lähtee enemmän, jos joku tykkäys määrä. En tiedä, katsotaan sitä joskus. Ei vielä, mutta kuitenkin, tässä olisi tämän päivän video. Mä toivon, että tykkäsit tästä. Muistakaa pistää niitä omia kommentteja, että mikä teidän mielestä olisi niin kuin kaikkein kaunein näistä kaikista ja mikä olisi ehkä kaikkein vähiten. Tai onko jotain, mitä ei tässä listassa ollut, mutta olisi kyllä niin kuin hyvä olla. Pistäkää niitä kaikkea. Mä kyllä kaikki luen ehdottomasti. Tässä olisi tämän päivän video. Kiitos, että katsoitte. Muistakaa tilata mun kanava, muistakaa tykätä ja muistakaa mennä tilaa VSP. Ei kai muuta. Se olisi moi.